Suomi, terve. Tällä kertaa on semmoinen vähän vähemmän tunnettu viina. Kaikki tietää kossut ja leijonat ja tapiot ja tämmöiset, ne on peruskauraa, mutta tämä saunalahden viina, niin tämä on vähän vähemmän tunnettu. Oikein mukava tuonne mökkimaisema on kuvassa kesäinen järven rannalla. Siellä otetaan saunalahdella viinaa. 38 volttista, maltaan pehmeä, vehnästä valmistettu viina. Joo, ei siinä muuta kuin maisetaan. Tämä ei ollut mikään hirvittävän halpa. Tämä on 0,5 pullo, niin vähän yli 14 euroa maksu tämä. Että on niitä halvempia kuin tämä. Joo. Tästä lähtee. Kyllä tää on miten sanoisin? Jotenkin makeampi kuin moni. Joku tässä tekee vähän omalaatuisen maun. Ei se välttämättä huonokaan oo. Ihan mukava makoinen viina. Jotakin pientä omalaatuista tässä on. Mutta ei ollut pahaa tämäkään pullo. Kyllä mua niin harmittaa, kun ei näitä pohjalle ole mistä. 0-5, moro.